Tämä on hauskaa, tämä pomppii niin hyvin. Tämä on ihanan tuntuinen pallo. Joo, se näyttää Hei! ihanalta. Voinko minäkin tulla mukaan leikkimään? No, Mitä? et. Voi. Et. Ja et. Jatketaan me leikkiä. Joo. Toimittiinkohan me nyt ihan oikein? No. Hei. Kisu. No. Haluatko sinä sittenkin leikkiä meidän kanssamme? Joo. Tule vain. Anteeksi. Tyle, kolmisten on mukavampaa kuin enemmän porukkaa. Joo, kolmisten on ihankin mukavaa. Lapset! Tulkaa, mennään pihalle! Joo, pihalle! Teinkö minä taas jotain väärin? Sä kävelit mun päältä. Siksikö sinä itket? Anteeksi. Ei toiseen päältä saa kävellä, vaikka kuinka olisi kiire ulos. Anteeksi. Hali. No niin, nyt on riita sovittu. Lähdetään pihalle. Jaa. Tuntuu kuin lentäisi. Niinpä. Hei! Saanko minäkin tulla välillä keinumaan? Olen odottanut jo kauan. No et saa, me keinutaan nyt. Niinpä, me keinumme nyt. Minä en ole saanut keinua vielä tarpeeksi. Miten nyt jotenkin tuli vähän kurja olo? Niin. Teimmeköhän me nyt jotain väärin? Varmaan. Pitäisiköhän minun pyytää kissa tänne keinumaan sinun kanssasi, kun minä olen jo aika pitkään keinunut. No tehdään niin. Kissa hei! Mitä? Tule sinä sitten tänne keinumaan. Sinä saat keinua Jäniksen kanssa. Jee! Okei. Minä olen keinut jo aivan tarpeeksi. Kiitos. Joo, minä katson tuolla sivusta. Lapset, hei! Tulkaahan jonoon, niin päästään sisälle. Kettu, lopeta! Lopeta! Minä olen ensimmäinen. Minä olin viimeinen. Mutta kun minä haluan olla ensimmäinen. Mutta minä olin ensin. No, nyt minä olen ensin. Nyt kuule. Mitäs täällä tapahtuu? Kettu etuili. Niin. Minä olen tässä. Meniköhän tässä nyt kaikki oikein? No ei mennyt. Niin, ei mennyt. Pitäisikö minun mennä jonon taakse? Joo. No, nyt kaikki näyttävät olevan rauhoittuneet, niin mennäänpäs
sisälle. Mutta